Halonhakkuoppaalta, jota me voidaan käyttää kisassa. Valitettavasti se on jäätynyt jääseinämään. No miten me muka se saadaan? Odotetaan ilmaston lämpenemistä. Tuota laaseria käytettiin kovien tukkien leikkaamiseen. Jos sen voisi tähdätä ulos ikkunasta sun avulla, mä voisin valjastaa sen energian sulattamaan jääseinämän ja vapauttamaan kirjan. Miten mä tähtään tällä? Tän seinän toisella puolen pitäisi olla vipu. Käännä sitä ja tule ulos! Osumaan jääseinämään. Sun pitää muuttaa sen suuntaa antamillani jääkristalleilla. Eli mä vaan menen sinne, mihin laser osoittaa. Laitan kristallin paikoilleen ja se heijastaa säteen toisaalle. Se halonhakkuopas on pian meidän.
joku muukin suli samalla kertaa! En ole koskaan nähnyt noin upeaa otusta! Niin täynnä elämää! Valmiina elämään! Se siitä sitten! Se on taas jäässä! Piristy, Kamu! Me saatiin se opas! Luettuani halon hakkuu oppaan, on selvää, että voittaaksemme metsurikisan, meidän on huijattava. Mä kehitin suunnitelman, jossa me tarvitaan kotkan munaa, mikä onkin hankalampi homma. Ensin Murrayn pitää houkutella karhu tuhoamaan öljyputket. Tällöin putkissa paineistunut öljy syttyy ja sytyttää ilmavirtauksia, joita Sly käyttää liitääkseen kotkan pesään. Nappaa muna ja palaa turvapaikkaan. Kiitos Murrayn soluttautumisen taistelukerhoon. Me tiedetään, että revontuliakku on piilossa siilossa lähistöllä. Akkua pitää muunnella, jos me aiotaan päästä sen sisällä Arpeetsion ilmalaivaan. Ensin me aiheutetaan oikosulku laivojen kaapeleilla. Sitten me murtaudutaan majakkaan ja katkaistaan virransyöttö akkuun, ettei se lataudu uudelleen. Sähköinsinööri taustalla uskallan sanoa, että suunnitelmalla on 97% mahdollisuus onnistua. Aika hyvin, eikö?